lähdetään testaa tämmöstä kanonitestiä nyt. Pitkästä aikaa. Okei, mä kutsun nyt Aarus-ystävän, jota mä kutsun nimellä Piksiä tai Piksy. Toivon, että jos sä oot paikalla, niin oot munkaan yhteyksissä ja vastaat mun kysymyksiin. Mun kautta mä oon puoliksi tässä läsnä ja annan sun puhua mun kautta. Niin kuin kanavointi toimii. Tai lähettää se energian silleen, että se tulee mun suun kautta. Saat aloittaa jollain viestillä. Ja mä haluun, että vähän... Meidän monempien energia on tässä läsnä. Mulla on täällä ystävät mun ympärillä. Ja tämä tulee suomeksi. Kyllä. Telepartia on universaali kieli. Sieltä tulee aika viisaita sanoa vähän joka puolella nyt. Koska Vesan tietoisuus haluaa tulla tähän tiliin, niin myös aika paljon asiat, mitä hän tietää. Ja hän tuossa oli sanomassa sitä, että hänen näkökulmastaan kaikki tasot on päällekkäin samaan aikaan. Mutta se, että olette hyvin rajoittuneet todellisuudesta hetkellä olleet ja näitä ollaan niin kuin avattu ja päästetty eteenpäin ja jokaisella on mahdollisuus avata näitä portaaleja toisiin tasoihin ja niitä ei tarvitse pelätä, ne on semmoista niinku energiaa. Ja teillä on sanonta näin, kuuluu välillä, että te käytätte sanaa yliluonnollinen, me käytämme sanaa superluonnollinen tai harvinaisesti käytetty, mutta kuitenkin tämä niin sanottu yliluonnollinen ei halua tulla tunnetuksi. Se johtuu täysin teidän omista suojauksista, ne mitä te käytätte, jos te haluatte toimia täysin NS-turvassa sen primitiivisen vaiston kautta. Teillä on se turva, niin te ette silloin halua kokea mitään uutta. Ja teillä on omat läksynne, omat oppinne tässä ja omat tienne, mitä te kuljette. Mutta on paljon muuta olemassa, mitä te pystytte löytämään, havainnoimaan, kokemaan. Ja se taajuus, mikä teillä on, se on hyvin mielenkiintoinen. Hyvin mielenkiintoinen. Täällä on se stressi, mitä teillä on välillä ja teillä on omat huolet, mitä teillä on välillä, ja me tunnetaan välillä se teidän kautta silleen, niin kuin me tiedetään, mitä se on, mutta meillä se on niin erilaista. Haluaisin mä sanoa, että se on niin erilaista, mutta... Otamme vastaan jonkinlaisia kysymyksiä.
puhumme tästä vuodesta 2018. Minkälaisia mahdollisuuksia teillä on tänä vuonna toteuttaa? Tää tulee täällä monella olemaan semmonen uusi kokeiluvuosi. Jollain ne kokeiluvuodet on alkanut sitten 2016-2015, okei. Okay. Tää on se mun vuosi sitten, no ei. Vituiks meni. Sitten seuraa taas se mun vuosi, vituiks meni. Niin, monilla on tänä vuonna mahdollisuus päästä niihin asioihin ja niin vihdoinkin ne unelmiin käsiksi, koska ihmisen tietoisuuden kehitys on välillä hitaampaa, mitä hän itse haluaisi, johtuen niistä pelkotasoista ja muita, mitä ihmiset käsittelee päässään. Mutta silloin, kun sä otat sen rakkauden energian vastaan, sen hyväksynnän energian, niin sä löydät sen oman taivutesi, sen mikä sä oot sisältä ja mitä kaikkea sieltä löytyy. Ja se meditaatio esimerkiksi auttaa siihen tämmönen niinku, sä et kuuntelee vaan välillä. Ei aina ole siellä tietokoneen edes, kato videoita ja keskustella muille, mitä muut kirjoittaa, niin se on aina se sama moodi. Se on helppo opottautua. Se, että on olemassa muuta ja me haluamme antaa sulle sen mahdollisuuden ottaa näitä uusia energioita vastaan. Koska Vesa, mikä on tässä, jota me kutsumme nimellä Pan Romeola, se on vähän sellainen intiaani nimi, mikä Vesa on antanut itselleen muutaman lusidunen kautta. Ja me halutaan hänelle mahdollisimman hieno kokemus. Ja mieti, kuin hienoa on pystyä nimeämään itsensä uudelleen, koska silloin kun sä oot syntynyt, et sä oot päättänyt sun nimeä. Et sulla on syntymänimi jo, mikä on annettu sulle, niin se on tosi hieno asia. Sulla on jo se syntymänimi. Vesa Äijälä tai mikä onkaan sinulla siellä. Se on se syntymänimi. Mutta kuten intiaani heimoissa annetaan myös kuvaavia muita nimiä, niin te voitte myös nimeä itsenne jollain tavalla. Sillä tavalla, että sinne niissä sanoissa on jotain energiaa, mikä on merkityksellistä teille. Te voitte pyytää teidän henkioppaan apua siihen, tai kun muutte myös nukkumaan, niin voitte miettiä. Mä haluan nähdä semmoista unta, mikä kuvaa sitä. Antti sillä aikaa, ja se vaan tulee jostain. Niin kuin Vesal tuli mielenkiintoisesta unesta, vähän on tuosta editoinut sitä videoa, jossa vähän kesken vielä, mutta hän näki unta. Hän pyysi kontaktia ja hän sai sen kontaktia, hän oli tuossa sängyssä. Joku tuli hänen viereen, joku semmoista niinku valoa ja semmoinen pieni. Hän oli pyytänyt Jahjeliin yhteyttä ja nehän on tämmöisiä pieniä. Hän tulkitsi silloin lapseksi, mutta tajusi sitten myöhemmin, että hei, mä pyysin just niitä Jahjeliin ja ne on tämän kokoisia vähän pienempi niinku tällä. Ja sitten sit siellä mentiin vähän eri tulisuuksia, mentiin lusituneen ja muuta. Ja sitten Vesa kiipeä Vesa pääsi ikkunasta. Hän on ollut tosi kova into kertoa tätä asiaa, koska hän on meillä hyvin innokas tässä. Hän näki aluksen siinä ikkunan ja sen ennen ja muuta. Ja sitten vähän niin kuin se unimaailma sekoittui siihen menneisyyteen. Ja tänne annettiin erilaisia viestejä sen kautta. Oli monta Finuksin telkkaria ja muuta. Mutta hän kiipesi sitä ikkunasta ulos ja se energia oli koko ajan ollut sinne rakkaudellinen. Tosi niin kaikki tuntui niin mystiseltä ja ihmeelliseltä se, että mä oon täällä, tää on niin se toinen todellisuus, tiedätkö. Tän menee sit ikkunasta ulos, niin kuin, kävelee sinne pihalle, niin kuin, tuntuu, että siinä ei ole lasia. Tää vaan kävelee, se on niin portaali vaan ulos. Ja siellä on semmoista kaunista metsää ja siellä on porukkaa ja kaikkea. Siinä on jonkinlaiset bileet niin menossa, siellä on joku pongi siellä ja siellä on kaljaa ja polukka polttaa röökiä ja kaikkea. Ja silti se on niin rakkauden se energia kaikkia kohtaan. Sydän sakraa niinku auki. Se on niin hyvä olo, tiiäks vaan tässä. Ja sit Vesa kysyy, että mikä maa? Tajuu, että koti on siellä, missä sydän on. Ja se, että se oli vastaus siihen. Mikä maa? Mikä maa? Ja Vesa tajui sen samaan aikaan, kun hän kysyi sitä naurahtaa, ja ei tarvitse mitään vastausta siihen, koska hän tajui, että tämä on just se juttu. Se on ehkä se, mitä niin kuin Pete Pani, tarinan käsikirjoittaja, alun perin niin kuin sieltä maasta kotoisin, tai vierailut sillä toisessa todellisuudessa, mikä on niin kuin kaikille olemassa.
se on se ikuinen lapsi, mikä meissä jokaisessa on. Se on tässäkin todellisuudessa, monella on se. Mutta se, että meillä on ne aikuisen velvollisuudet ja muut, mitkä painaa päälle, me taistellaan se sijaan lapsi välillä taistelee sitä. Vanhemmut vastaan. Vanhemmuudessa se on ne tupakat ja alkoholit ja muut, että halutaan niinku se kuitenkin sisäinen lapsi päälle. Niin joskus pitää virittäytyä niin taajuuksi niillä aineilla, mitä siellä sitten on. Ja jotkut käyttää LSD:tä siihen ja hipit niinku kokee sitä eloa ja rakkautta sen sisäisen lapsen taas löytää. Koska se on se aito taajuus, mikä meiltä on purettu jotenkin. Se tuntuu aidommalta kuin aitous, koska me ollaan siinä illuusiossa, missä koetaan normaaliksi olla vanki. Koetaan normaaliksi, että meillä on annettu jo lakikirjat, meillä on annettu jo koulumääritelmät, kaikki vanhemmuuden opit, kaikki mitä vanhemmat antaa, mitä ympäristö antaa, mitä koulu antaa, kaikki opit ja niitä luodaan koko ajan uusia. Luuleeko ne luolamiehen niin kauheasti siellä niin kiinnosti sillä muu kuin syöminen ja hengailu jossain luolassa? Sitten kun me opettiin kirjoittaa, seuraa muita, niin meistä tuli viisaampia, mutta samaan aikaan meistä tuli vähemmän vapaita. Silloin kun meitä ruvettiin hallitsemaan tiettyjen asioiden kautta ja tämä meidän panvespa on kertomassa sitä totuutta ja sitten on tulossa video sinne Udajan medialle. Koska hän on ollut jakaa näitä infoja. Se voi olla siellä jo, koska hän ei edelläkään jäädä kummassa järjestyksessä, hän julkaisee näitä. Kun on kuvattuna paljon, mikä editoidaan ekaksi, mikä menee missäkin järjestyksessä. Osa jää sellaisia arkistoja, osa julkistellaan vaan niinku vireille ja niin edespäin. Niin näin. Mut hei, miksi mä haluan nyt... mä haluan, että sä kerrot vähän itsestäsi. Hän on niin sanoi. Tähtilähettiläs. Mä tuun kertoa itsestäni tarkemmin tulevaisuudessa, mutta mä annan sen pienen intron. Mä oon tähtilähettiläs. Mä oon ulottuvuuslähettiläs. Mä tykkään vierailla ihmisten unissa. Ja toisessa todellisuudessa mä tykkään antaa... Teistä jokaista on monia eri versioita. Versastakin monta eri versiota. Puhutaan näistä rinnakkaista todellisuudesta, missä Vesa on ollut. Mistä hän on nähnyt unia? Jossa hän tapasi minut. Mä halusin lähettää tälle versiolle pienen hologrammin tai niinku semmoisen kokemuksen siitä, mitä se toinen versio oli kokenut, nähnyt siellä, mikä oli hänelle todellista. Vesalle se on niinku unimaailma, se on se toinen. Se ei ole se pysyvä maailma. Mutta sille toiselle Vesalle se oli se pysyvä maailma. Ja hän kohtasi minut. Ja mä autoin häntä siellä. Opetin hänen alkemiaa, oli hän semmonen näkymätön kaveri. Ja monilla on näkymättömiä kavereita ja te ette tiedäkään kuinka paljon niissä on niinku totuutta. Kuinka paljon on totuutta, niin sitten on mielikuvitus kavereita niin sanotusti. Tajuuksi mitä nähdään ja koetaan, mitä muut ei välttämättä näe ja koe. Se ei tarkoita, että se ei ole todellista. Se, että kissa näkee enemmän juttuja ja on perhosi, mitkä näkee 8 pääväriä. Teidän tietäessä on tiedetään jo tää, että on perhonen, joka näkee 8 pääväriä. Tiedätte ultraviolettitajuudet ja muut, tiedätkö? Ihmisen näkötajuus on tossa. Tossa noin. Näin paljon niinku tajuuksia, mitä oikeasti ympärillä tapahtuu. Ja jos te näkisitte kaiken, niin ymmärtäisitte, kuinka paljon kaikki vaikuttaa kaikkeen, tiedätkö? Tää pöytä ei pelkästään ole se, että se on tässä ja se on teidän ihmisten tekemä, vaan se vaikuttaa paljon moniin muukin asioihin. Tai energiaa joka puolella, monitasosta. Ja se on hieno asia, että voitte pelätä. Ja se, että me voidaan vaikuttaa enemmän ympäristöön olemaan tietoinen niistä asioista. Ja okei, mä olen tosiaan tähtilähettiläs, ulottuvuuslähettiläs, piksiä. Ja Vesa on nähnyt minut semmoisena niinku about 2-metrisenä. Vähän isompi pää, silleen niin suipompi, vähän korkeampi ja se on harmaa ja sitten vähän taipuu sinne taaksepäin ja vähän isommat silmät, tosi ihmismäinen. Sitten sormet, vähän pitemmät, enemmän vähän nikamia, niin kuin taittuu, siinä on enemmän niin kuin sitä pinta-alaa ja pystyy ottaa sille jännemmin vielä niin kuin näin kiinni ja
Ja energiaa sormissa pystyy koskettaa ihan rossilla, että painella täällä. Ja Vesalla on kokemus siitä, miten hyvältä se tuntuu, kun painellaan selästä näin. Ja sitten ollaan taas se ulosulottuvuus, sitten koetaan siellä se juttu, nähdään siellä, mitä siellä tapahtuu. Ja tästä on moni ennustuksia. Tämä on annettu arvioita ajasta siitä, että koska alkaa tulla ilmi näitä avaruusolentojuttuja tänne enemmän. Sille enemmän julkisesti. Onhan näitä tiedossa vähän, niitä löytyy. Mutta se, että koska me voidaan tulla teidän niin kuin todellisuuteen, niin se ei oikein ole kauhean miellyttävä vielä meille silleen niin kuin tulla hengailemaan niin sanotusti, koska teidän energia on sen verran raskas. Se, että te olette siinä kehossa koko ajan tämmöisenä. Se rajoittaa se mua. Niin se ei oikein meidän juttu, tiiäks. Meillä on enemmän se, että pystytään muokkaamaan kaikki asioita ja kokea asiat niinku moniulotteisemmin. Ja sillä, että se on se yksi koko ajan se pysyvä. Vaan sillä, että nämä kaikki väreilee ja tiiäks, muuttuu. Ja koetaan kaikki se niinku jotenkin se rakkauden kautta enemmän. Semmoisen niinku luovuuden ja uutuuden tunteen kautta. Mitä teidän, jos mä kerran käyttää tässä sanaa novelti. Se kääntyy suomeksi about silleen niin kuin uutuuden tunne, silleen, että niin kuin kaikki tuntuu asiat uudella. Ja se, että vaikka sä tekisit niitä samoja asioita, että kävelet ulkona sama päivä taas Turussa, niin kuin, tai toinen päivä Turussa, ei sama päivä. Miettikää, jokainen päivä on uusi. Sitten kun te menette ja otatte ihan silleen, että kaikki ne ns. Samat asiat tapahtuu, niin sä pystyt kokemaan ne uutuuden, kun sä asennut niin silleen, että niin kuin. Sitten väliin tulee niitä silleen, tämä on se niin kuin meidän viesti teille. Tämä on se meidän tehtävä teille. Keskittykää niin kuin olemaan, tiedätkö, ja avautumaan uusille asioille. Ajallaan kaikki asiat tulee helpottua ja luottakaa siihen. Pyytäkää kontaktia, kun menette nukkumaan. Totta siinä nukkumassa, niin miettikää, että okei, hei piksi, mä haluan kontakti. Jäijelit, mä haluan kontakti. Mikä tahansa rotuteet kiinnostaa, niitä löytyy kyllä. Playerit, maailman kontakti. Luottakaa se yhteyteen. Joskus saattaa tulla se tunne, jännä vaikka tunne, että tuossa on jännä vähän niin kuin kutisee tai paine tuossa noin, niin keskittykää siihen. Jos sillä on se olo, niin keskittykää siihen. Antakaa teidän mieleen jäädä se edukatakaan. Joskus saattaa tulla niin kuin ihan kuin sellainen pieni tinnitus korvassa. Jos keskittyy hiljaa, niin mikä tahansa juttu siinä tulee, kun sä pidät sen kontaktin keskityvaiheen ja tuona itse sun kautaan. Sä pääset sen transitilaan ja lähtee sitten eteenpäin. Kiitos. Kiitos teille kaikille. Okei, sellainen video. Sellainen kanavointi. Aika mielenkiintoinen. Toisaalta menee aika niin kuin nopeasti toi. Aika positiivista settiä ja mielenkiintoista. Ei mitään, hei, tää oli aika hyvä 20 minsaa. Joo. Tarkoitus kehittyy näissä vielä lisää ja katsotaan mitä kaikkea löytyy informaatiota.